Olikohan se nyt mun iso mummu, joka joskus aikoinaan veteli semmosella potkukelkka kylän alamäkeen alaspäin, ja se veti ihan siis sairasvauhtia ja ajo penkkaan sillä. Iso pappa tuli sitten kysymään, että mitä sä nyt sinne menit, että oliks et jarruttanut, niin mun iso mummu vaan totee siihen, että no mutta kun kulki niin hyvin, niin mikä siinä, että antaa mennä vaan. Niin kyllä tää semmoista pientä hurjapäisyyttä tulee sieltä asti. Oi vitsi. Obvious. Ei pirun, tää näyttää kyllä hyvältä. Okei. Elikäs, nyt mä vähän muuttelen noita asetuksia tossa näytössä. Eli mun pitää vielä katsoa se huippunopeussäätö. Ja sitten mä olisin aika lailla tyytyväinen tämän kanssa. Tällä hetkellä siis tää on nyt wow, asetettu, että on ainakin vähän enemmän tehoa. Eli se on 20 ampeeriin säädetty se moottorin ohjaaja. Kyllä sit tuntuukin aika hyvin se ero. Täällä on ihan mukava ajaa kyllä kieltämättä. 3 tuuman levuiset renkaat. Eli on tässä sinänsä aika hyvin leveyttä. Niin kyllä täällä pääsee esimerkiksi nyt tossa eilen sateli lunta. Mä näytän teille, niin onkohan tässä nyt joku semmonen tuommoista puuterilunta, on varmaan 5 senttiä, siinä alla on vähän joku pari senttiä vielä lunta. Ihan mukavasti kulkee kyllä siis niinku for real. Täällä periaatteessa pystyy vetämään ihan tolla peukkukaasulla, mikä tässä on. Ihan oikeesti mä rakastan tota peukkukaasua. Ja no problem. Tää aika raffia ympäristöä kuitenkin. Ei todellakaan suunniteltu tää pyörä tätä varten, mutta ihan hyvin selvii tämmöisessäkin tilanteessa. 17 kilsaa tunnissa menee täyskaasulla. Pikkuhiljaa kiihdyttää 19. Niin kyllä tää siinä mielessä. Niin, ja tässä on vakionopeuden säädin. Eli kun pitää sitä pohjassa, niin sit se pysyy toi avustus kans päällä. Mikä on ihan siis sairaan siisti. Mennään kääntyy vähän. Ja toi avustustaso, että miten se reagoi, niin sitäkin pystyy säätämään tosta näytöstä, mikä on osoittautunut aika kivaksi, että miten se avustaa, niin tosta saa aika hyvin sitä säädettyä. Mut joo, aika cool, kyllä kieltämättä. Mä sanoisin silti, että tällä pyörällä on helpompi säädellä tota kaasua niinku peukalolla, mikä tekee sit aika kivan sit ylipäätänsä niinku ajettavan kanssa, että on paljon helpompi just tiukoissa ja tämmöisessä, niin kuin, että miettii, mä menen nyt 6 kilsaa tunnissa, mikä on aika hidas, niin niin. Mä en oikein jaksanut kiristää tätä mun penkkiä näköjään tarpeeksi tiukalle. Okei. Mutta mennään tänne toiselle puolelle aurinkoon. Eli siis herranjestas, kun toi näyttää siistillä. Siis toi väri on niinku ihan uskomattoman päheä. Mutta, eli mikä tää pyörän juttu vähän niinku nyt on, eli Fafres. Tää on periaatteessa, niillä on semmonen aika hyvä tapa tehdä sähköpyöriä. Eli ne varmistaa niinku, että ne semmoset peruskomponentit on tavallaan helposti muokattavia ja säädettäviä. Sitten todellakin, että ne kestää mahdollisimman pitkään. Tossa akussa, tähän on irrotettava akku, niin täällä on tämmönen avainsysteemi. Eli tosta pitää painaa pois päältä ja sit sen jälkeen painaa toi avain vähän sisään ja kääntää vielä lisää tonne vasemmalle. Tuolla on semmonen lukkosysteemi, joka ehkä näkyy, joo. Ja sitten kun sä vedät tätä nappia ylöspäin, niin sä saat ton penkin kaadettua ja sen jälkeen sä saat vedettyä sen akun sieltä. Eli hyvin helposti irrotettava akku. Mä en oo vielä ehtinyt avaamaan tuota akkua sen enempää, eli tosiaan mä en oo sitä pystynyt vielä sit testaamaan, että onks se niinku kuinka hyvin vesitiivistetty. Mulla on ollut siis tommonen samanlainen akku esimerkiksi Siemens Wheel Y20, niin siinä on tommonen samantyyppinen akku ja sitä ei ollut ainakaan vesitiivistetty. Mä suosittelen, jos sä ostat tämän pyörän, niin ehdottomasti avaa se ja tuplatarkastaa, että onko sitä pyörää tai
akkua tiivistetty. Sama taisi moottoreissa. Yleensähän näitä ei ole tiivistetty, eli tää on itse tosi helppo. Mulla löytyy itse asiassa EVX:n kanavalta semmonen, miten tiivistetään alennusvaihtelinen moottori. Tää on tosi helppo ottaa noin ruuvit vaan tosta irti ja laittaa sinne vähän silikoonia väliin. Niin sit sekin on periaatteessa, ei nyt täysin vesitiivis, mutta niin vesitiivis, mitä se voi olla. Näyttö, asetukset, my god, okei. Okay. Siis tässä on tosi paljon asetuksia. Niin tästä kun painetaan noin johonkin 20 tyyliin asti, joo. 20 eri asetusta, mitä sä pystyt muuttaa. Mä laitan screenshotin tähän. Niin siltä näyttää noin kaikki asetukset ja mitä se tarkoittaa. Mun asetukset nyt tällä hetkellä on tämmöset. Eli mä nyt ihan ulkoa niitä kaikkia muista. Mutta muistaakseni mä olin asettanut täällä nyt kuitenkin sen, että mulla oli... Joo, mun mielestä P14 oli just se ampeeriasetus, se oli 20. Joo, P14 on just se ampeerimäärä. Tässä niinku saa niinku sen tohon 22. Et mä voisin kyllä laittaa sen siihen ja katsoa, että jos se toimii. Todella monipuoliset asetukset, mikä on ollut niinku tehnyt tästä sinänsä aika hauskan kokemuksen. Et siis yleensä näissä sähköpyörissä ei ihan noin paljon asetuksia saa muutettua. Tavallaan plussakoon renkaat, eli 3 tuumaa leveet, se taitaa olla just se plussakoon raja siinä. Ja sit sen jälkeen alkaa kai muistaakseni fättirenkaat. Niin toimii ihan minttinä myös tämmöisessä lumisessa säässä, mikä nyt täällä onkin ollut. Yleisesti fiilikset, okei, tää tulee niinku about tonnin hintaluokkaan. Samaan hintaan voi ehkä joskus saada sen Y20, siinä on taitaa olla aika lailla saman kokoinen akku ja silleen yleisiltä fiiliksiltä, mitä mä nyt tässä on kattonut, niin tässä on tavallaan ehkä niin hirveän valmis paketti, siis tossa on valot tulee mukana, tossa on 75 mm jousitus tuolla edessä, 160 mm levyjarrut, toki ne on ne kaapelijarrut, et sinänsä ei ehkä ihan tähän tonnin hintaluokkaan saattaa olla jo vähän vaikea saada niin kuin, hydraulisia jarruja. Vähän silleen voi antaa jo jotain noottia, niin on siis tää vaihteisto. Et vaikka tää, mä itse dikkaan tavallaan tästä vaihteistotyylistä, niin se ei silti tarkoita sitä, että se on, niin kuin, se on vaikea voi olla löytää siihen esimerkiksi varaosia tai muuta semmoista. Mutta siinä tapauksessa, jos sulla tapahtuu jotain, että esimerkiksi vaihteisto menee rikki, niin mun mielestä ostais vaan sit saman tien niin kuin parempi laatu sen sitten siihen tilalle, niin se hinta ei sinänsä edes hirveästi oikeastaan nouse siitä, mikä on aika cool. Tuommoinen, että niin kuin joku altusvaihtaja tai joku semmoinen, niin ei edes hirveästi maksa, niin saman tien vaan hommaa tommonen siihen. Toi väri, fucking hell, ihan sairaan siisti toi väritys. Että mä oon nyt niin kuin kuolannut tämän perään ihan sikana, että mä nyt on vähän niin kuin toivoisin, että jotain tämmösiä extreme cool värejä olisi saatavilla muissakin pyörissä, niin sinänsä, ja niissä oli kaikki, siellä oli se pinkki, olisiko siellä sitten se vihreäkin vielä. Ja sitten oli vielä semmoinen harmaa, joka kanssa oli vähän tuommoista samaa tyyliä, että jos haluaa olla vähän sleekimpi, mutta silti jotain uniikkia, niin sekin toimii. Yleiset vibet, mitä mä oon nyt saanut tässä, niin on ollut kyllä tosi kivat. Mä oon jopa yllättynyt sitten kuitenkin, että tonnilla edes ylipäätänsä saa jotain tämmöistä. Et tästä ylöspäin, niin kun jos haluaa vähän eri tyylistä, niin Fafreisillahan on se sähkömaastopyöriä. Niin kun, et mä oon katsonut esimerkiksi se Hailong akulla oleva, niin sitä mä oon vähän kuolannut. Ja tavallaan toivon, että Fafreis voisi lähettää mulle senkin, niin saisit vähän semmoista kontsaa. Mutta tämmösiä yleisiä fiilistelyitä. Mä käyn vähän heittää tossa loopia ja semmoista kertoille vielä, jos tulee jotain muut mieleen. Kiihtyvyys on ollut ihan ok. Semmoinen, mitä ton tehoselta voi oikein olettaa. Se on, en huomannut mitään selkeää eroa siinä kiihtyvyydessä, kun lähdin vetämään, mutta kuitenkin tarpeeksi hyvä kiihtyvyys siinä kuitenkin on, että ei jää jalkoihin todellakaan. Että kyllä tää niinku silti saattaa olla jopa, että voittaa ihan hyvin niinku semmoiset joku 5 tonnin niitä perus Boschin jotain 250 wattisia niinku pyöriäkin. Mut joo. Ei mitään, hei käy ihmeessä tsiikaa Fafreisin sivuilta, jos sieltä löytyy jotain muutakin sähköpyörää, mikä se voisi kiinnostaa. Jätä kommentti alas, jos sieltä on just joku, mitä sä haluaisit nähdä, niin mä voin kysyä niiltä, että jos ne vois lähettää vaikka mulle sen pyörän. Niin, mä saan pienen kickbackin, jos sä ostat sen linkin kautta, joten iso kiitos siitä, jos päätät niin tehdä. Ja siellä on se
alennuskoodi Manaatti, niin sä saat 5% alennusta.